Niin, tervetuloa rakkaat katsojat Consensus Networkille. Tänään meillä on uusi ohjelmaformaatti esittelyssä. Tässä formaatissa käsitellään raskaita aiheita kevyen tyyliin ja puhutaan rahasta ja säästämisestä ja matalasta aikapreferenssistä ja tällaisista kaikista mielenkiintoisista konsepteista. Ja sitä varten meillä on täällä erittäin hieno ihminen, rahaton nainen, Oona. Tervetuloa Consensus Networkille ja kerrotko vähän itsestäsi katsojille, mitä teet ja miksi, mitä raha sulle tarkoittaa. Kiitos Niko. Joo, eli tosiaan rahatonnainen.com blogin kirjoittaja Oona tässä, morjesta. Ja miksi teen, mitä raha on, niin paljon kysymyksiä, niin paljon vastauksia. Alun perin joku 3-4 vuotta sitten taitaa olla, niin olen lähtenyt tämmöiselle taloudellisen riippumattomuuden tavoittelun matkalle ja sitä kautta uppoutunut enemmän ja enemmän rahan maailmaa ja löytänyt vaikka mitä mielenkiintoisia sijoituskohteita ja uusia ajattelumalleja. Ja kaikki lähti liikkeelle joskus vuonna 2015. Asuin silloin vielä Turussa ja tein pitkää työpäivää. Työpäivät oli aina semmoisia 10-tuntisia tai päälle, koska ajoin töihin ja töistä pois pitkää matkaa. Ja siinä oli sitten aikaa kuunnella podcasteja ja miettiä maailmanmenoa. Niin sieltä podcastien ihmeellisestä maailmasta löysin tämmöisen Mr. Money Mustache-ihmisen ja hänen blogiinsa. Ja sieltä sitten syttyy tämmöinen pieni kipinä, että entä jos rahalla voisi vapauttaa itsensä tästä ikuisesta oravan pyörästä. Ja noihin aikoihin tuntuu, että kun palkka tilille tipahti, niin se kyllä sieltä aika nopeasti myös sujahti maailmalle. Jotain pieniä säästöjä tein vielä silloin, mutta en ajatellut niitä yhtään sen tarkemmin, että se oli vaan semmoinen pieni paha. Oli joskus käsketty, että pitää säästää, niin säästettiin sitten vähän ja loput heitettiin taivaan tuuliin. Ja siinä sitten aikaa kuluu ja sitten hain muun muassa kauppatieteitä lukemaan. Innostuin sitä kautta rahasta ja taloudesta enemmän, koska ymmärsin koulukirjojen perusteella, että tämä EKP, mitä uutisissa paljon kuulee, että isot miehet siellä selittää, että EKP sitä, EKP tätä, niin että se on Euroopan keskuspankki. Ja on tämmöisiä pieniä, ihan tyhmiä ajatuksia ja niin kun oppeja tuli siinä matkan varrella. Ja kauppatieteisiin en päässyt, jäi puolen pisteen päähän ja hyvä näin, koska sitten eksyin ajattelemaan tätä taloudellista riippumattomuutta ihan omin avuin ja otin siitä lisää selvää ja rupesin kirjoittamaan tuota blogia ja niin, tässä ollaan. Pitkä matka on kuljettu ja kyllä se vapaus siellä jossain häämättää päivä päivältä. Vapaampi olo ja enemmän uusia ajatuksia ja uusia haasteita. Vastasko se yhtään siihen, mitä halusit? Joo, tosi hienoa, että otit yhteyttä ja haluat tehdä tällaista sisältöä myös. Ja just se, mikä mua sun sisällössä kiinnosti just ensimmäisenä kaikkein eniten, olisi toi, että se ei ole varsinaisesti niin kuin Bitcoiniin pelkästään liittyvä, vaan Bitcoin on sulla yksi työkalu muiden seassa. Se varsinainen asia, mitä sä tavoittelet, on just taloudellinen itsemääräämisoikeus, mikä on just sama asia, mitä itse ja vapaus ylipäätänsä, mitä itse tavoittelen, niin kuin pyrin maksimoimaan sen vapauden niillä työkaluilla, mitä meillä on käytettävissä. Ja Bitcoin on just oivallinen työkalu, niin kuin rahana, joka kuvaa tavallaan just sitä säästetyn ajan vaihtoa tai säästämistä. Voi tehdä kovasti töitä ja sitten myöhemmin käyttää sen ajan, jota on tavallaan tehnyt pankki. Niin siitähän tässä on pohjimmiltaan kysymys. Ja siinä on sitten tietysti Bitcoinin liittyy paljon teknistä puolta ja muuta, mutta mä sanoisin, että niin kuin normaalin ihmisen näkökulmasta nämä on just niitä tärkeitä puolia, että mitä se raha itsessään, se teknologia ja se protokolla mahdollistaa. Ja mun mielestä justiinsa tässä suunnitelmassa niin niistä asioista me pääasiassa keskustellaan.
Ja tämä on suunniteltu sillä lailla, että kun Niko sanoo jotain hienoja sanoja, niin sitten mä voin sanoa, että stop, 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 mitä se tarkoittaa? Koska ainakin siis ihan yleisesti rahamaailmassa se ammattisanasto on semmoista jargonia, että sen voi selittää myös maalaisjärjellä ja sitä myös ehkä tuolla blogilla ajan takaa, että nämä asiat on ymmärrettäviä, niihin ei tarvitse maisteria, se on koulutusta, jokainen voi ymmärtää. Mun mielestä mä olin jossain törmännyt siihen, että oravakin osaa säästää, koska se laittaa syksyllä käpyjä jonnekin talteen ja sitten se talven aikana käy niitä syömässä, niin jos oravatkin osaa säästää, niin ihmisetkin osaa säästää. Ja se ei ole niin vaikeaa. Ja samalla lailla tuo Bitcoin, niin siellä paljon tämmöisiä koodareita ja muita hienoja sanoja liikkuu. Ja sitten monta kertaa, kun lukee niitä, niin tulee semmoinen, että ei, mä en ymmärrä, selittäkää tämä selkeämmin. Niin ehkä sitäkin haen tässä, että Nikolla on tietoa, Nikolla on taitoa. Ja sitten me yritetään suomentaa se, että kaikki pääsisi tähän. Joo, mä veikkaan, että toimii ihan hyvin ja tämä on sillä tavalla itse tykkään kyllä selittää asioita ja monesti just miten itse ymmärtää asioita, ne on selkeänä omassa päässä, mutta se ei suinkaan tarkoita sitä, että ne pystyy aina ilmaiseen just sillä, että kaikki ymmärtää, niin on hyvä saada just vähän erilaista näkökulmaa samaan asiaan, että ne oravat niitä säästää myöhemmälle. Niin mitkä on sitten just ihmisvastineet näille, jos sanotaan, että oravakin osaa säästää, mitkä meidän ne vaihtoehdot on, että eikö tässä on just mun nähdäkseni se ongelma, mitä varten säästäminen ei ole enää ollut seksikästä pitkään aikaa, on just pyytä raha, koska ei ole olemassa sellaista kullan jälkeistä rahaa, joka säilyttäisi jollakin tavalla arvonsa, jota kannattaisi säästää. Ja sitten kullasta on tullut enemmän semmoinen keräilyjuttu, että se ei ole niin kuin enää tavallisten ihmisten juttu, että se on vähän erikoista, jos säästää kultaa. Vai mikä sun näkemys on? Joo, ehkä just joo. No se säästäminen, kyllähän se niin kuin, silloin kun aloittaa vaikka taloudellisen riippumattomuuden niin kuin tavoittelun, niin se säästäminen siinä arjessa ja siinä niin kuin arjen taloudessa on se ensisijainen juttu, että saadaan se, sanotaan, että palkka tulee tilille, niin kaikki ei mene, vaan mitä enemmän siitä säästyy, niin sen parempi. Mutta itsessään se matkahan ei pääty siihen, vaan siitä se vasta alkaa. Eli siinä vaiheessa, kun se talous on niin sanotusti ylijäämäinen, niin sitten ruvetaan sijoittamaan. Ja siihen sitten totta kai, niin sitten sijoittamisessa ajatellaan, että siinä on se korkoa korolle ajatus taustalle, että se 5 euroa kasvaa korkoa ja sitten se korko kasvaa korkoa ja sillä lailla tämmöinen pieni lumipallo lähtee liikkeelle, mikä sitten luo sitä rahaa. Ja varmaan se niin kuin yksi isoin aha-elämys tuossa matkalla on ollut se, kun on päässyt sijoittamaan ja uskaltanut sijoittaa ja odottaa. Ja se on ollut ihana nähdä ja jotenkin voimauttavaa nähdä se, että raha tekee niin kuin paljon paremmin ja paljon pidempään töitä kuin minä. Mitä enemmän mä saan sitä rahaa sinne töihin, niin se on niin kuin mulle taas enemmän vapauksia ja sitä tietynlaista riippumattomuutta vaikka siitä, että jos vaikka työt lähtee alta, niin sitten on millä elää ja pitää ne pähkinät kunnossa ja ravintoarvot koholla. Mutta Bitcoin kanssa, niin joo, se on semmoinen jumalaton kaninkolo, että siinä se rahan arvon käsitys muuttuu vielä eri lailla, koska ei meillä tällä hetkellä ole ehkä ollut niin vastaavanlaista. Ehkä just silloin niin kuin kullan jälkeen ei ole ollut vastaavaa, että siihen on ehkä vaikea. Se on vaikea konsepti tarttua, koska semmoista ei meillä tällä hetkellä arjessa ole. Et nyt kun pidän tätä, niin ehkä 10 vuoden päästä se on edelleen niin kuin validi tai vielä arvokkaampaa. Niin, oikeastaan mitä meillä on, niin on sitten keräilyesineet, että esimerkiksi just keräilykortit, itse harrastan Magic the Gathering, niissä on ehkä jotain sellaista niin kuin tavallisilla ihmisillä tutumpaa ehkä kuin kullon säilyttäminen. Et siinä on kuitenkin se ajatus siitä, että tällä on arvoa tulevaisuudessakin. Mä oon pitänyt tätä 20 vuotta, mä en luovu tästä. Toi on kyllä totta, että vaikka ne just Magic-laputkin on pahvikultaa tavallaan, ne on hyvin likvidejä.
sinänsä, mutta Bitcoinissa taas on hienoa ja poikkeuksellista, että se on vaan rahaa, niin kuin lainaus, vaan rahaa. Kyllä. Se ei ole mitään muuta. Että niin kuin esimerkiksi kulta on kuitenkin, se on metalli, josta voi tehdä asioita, jota voi käyttää teollisuudessa esimerkiksi. Se ei ole vaan rahaa, se on myös rahaa. Tai ehkä se on, voisi sanoa, että se on jopa pääosin rahaa sen arvoltansa. Just se, että se on niukkaa maankuoressa ja sitä on hankala tuottaa. Ja se on haluttua. Ja nimenomaan just sen arvon säilytyksen näkökulmasta. Mä möin just kaikkea kultakoruja ja muita pois, koska mä en ehkä nyt sit taas tykkää siitä, että mulla pyörii täällä ylimääräistä roinaa kotona. Mä tykkään taas siitä, että mennään tämmöisellä minimalistisemmalla linjalla, että jollekin ne kultakorut voi olla suuri aarre ja arvon säilyttäjä, ja sitten itse taas arvostan sitä, että kullan voi vaihtaa rahaksi ja sitten se voi laittaa tuonne kasvamaan Bitcoiniin tai pörssiin tai muualle, että tässäkin on hirveän paljon eroja, että minkälainen säästäjä on, mikä itselle on tärkeintä. Niin, toi on ihan pointti, että jos koruista tykkää, niin kultakorut on siinä mielessä ihan hyvä tapa, mielenkiintoinen tapa säilöä arvoa. Ja se on niin kuin silloin kuitenkin tuhansien vuosien historia, että se on ollut toimiva strategia, niin ei mulla mitään syytä epäillä, että se nyt ihan lähitulevaisuudessa tulisi muuttumaankaan. Mutta toisaalta, just mitä sanoit, niin Bitcoin on siinä mielessä kaikilla tavoin parempi raha kuin kulta, koska se ei ole mitään muuta kuin rahaa. Eli tämän niin kuin rahan muut käyttötarkoitukset itse asiassa on pois siitä sen rahastatuksesta, koska sitten se on pois niin kuin rahan likviditeetistä, jos sillä on jotain muuta käyttöä. Siinä tulikin jo vähän pintapuolisesti asiaa rahasta, mutta ei mennä sen syvemmälle tässä jaksossa. Näitä jaksoja tulee vielä lisää, ja jos haluatte osallistua valitsemaan, että mistä aiheesta seuraavaksi puhutaan, niin tuolla kommenteissa on lueteltuna muutamia vaihtoehtoisia juttuja, mistä mielellään puhuttaisiin lisää. Ja voitte myös tietysti ehdottaa omaan aihettanne, mikä teitä kiinnostaa. Ja se aihe, mikä on saanut eniten ääniä, valitaan sitten seuraavaksi. Ja vielä semmoinen bonus, että jokaisen videon päätteeksi arvotaan yksi Consensus Networkin vapaavalintainen kirjapalkinto. Eli saa sitten voittaja valita meidän kolmesta kirjasta, mikä on se 21 oppituntia, matemaattisesti turvattu itsemääräämisoikeus ja Bitcoin-standardi. Niistä sen, mikä itseltä puuttuu kirjahyllystä. Ja tämä voittaja valitaan sitten jokaisen videon tulleista kommenteista arvalla. Eli kannattaa kommentoida ja kaikki kommentit lasketaan. Kiitoksia teidän mielenkiinnostanne ja kiitos tästä seurata. Ja toivon, että myöskin jätätte tykkäyksiä ja jakoja, että saadaan tätä tietoa levitettyä entisestään. Muistakaa myös käydä seuraamassa meitä sosiaalisessa mediassa. Mä oon ainakin Twitterissä aktiivinen, OmniFin tuplaan lopussa löytyy sieltä ja Telegramissa sama. Niistä saa kaikkein parhaiten kiinni. Oona, mistä sut löytää? Joo, mut löytää Instagramista nimellä rahatonnainen.com ja totta kai sit aina maanantaisin ilmestyy rahatonnainen.com-sivustolle uutta tekstiä. Aiheet vaihtelee hyvin paljon, eli siellä on minimalismista, taloudellisesta riippumattomuudesta, säästämisestä, sijoittamisesta, Bitcoinista ehkäpä jopa jotain. Ja joo, tosiaan kommentoikaa alle, osallistukaa arvontaan, kerro mistä haluatte kuulla seuraavaksi. Ja jos arpa onni ei kohtaa, niin Consensus Networkin sivulta voi tilata myös kirjoja kotiin suoraan painosta. Käyttämällä koodia rahaton nainen saat 10% vielä alennusta. Niin kommenttia alle ja nähdään ensi kerralla. Näkemisiin. Kiitoksia. Jos haluatte... Älkää sano mahdollisesti, tähän tulee. Mahdollisesti, ja jos joku tykkää ihan samaa, näitä tulee. Deal okay, with it. Otetaan sitten uusiksi toi, menikö ihan... Joo, otetaan vaan. Joo.